No onks sulla kavereita? Oleveli. Oleveli. Muuhis. Somali. Sun pitää vaan opettajalla vähän somali. Jos mä näen sut vielä kerrankin sen sun neekerikaprin kanssa. Älä tuu enää ikinä soittaa meidän oikealle. Salam aleikum. Pistolle. Nythän on sen verran vakavasta asiasta kyse, että meidän on selvitettävä kaikki vaihtoehdot sille, mistä nämä Antin käytöshäiriöt johtuvat. Vannota. Mutsin nimeen. En kirjoita kellekään. Kuolemaan saakka. Tää on sotaa. Sä oot joko meidän puolella tai niiden puolella. Me täytyy löytää Luis. Rassisti Rane! Huomen lähetä! Mitä helvetin hei hei hei! Mikäs täällä on meneillä? Hiljaisuus! Kiitos. Tullaan toisiin ajatuksiin. Ollaanko valmiina muutokseen? Kukaan ei saa tietää, jos me ei kerrota. On hyvä aika alkaa taas sen. Tommosiahan ne pojat on. Tullaan toisiin ajatuksiin. Valmiina muutokseen.